Kun käsi koskettaa kylmää entisen harmaan kivilinnan seinää, niin mielikuvat tempaantuvat tahtomattaankin ajassa taakse. Lattialankkujen alta löytynyt lapsen luuranko, omenapuutarhassa liikkuva vaalea hahmo ja kertoman mukaan lampeen hukutettu lapsi. Löytyykö näille tapahtumille yhteys? Brinkhallin kartano tarjoaa värisyttävät kokemukset kaikille niille, jotka sen haluavat ottaa vastaan. Tervetuloa mukaan. Tämän upean kartanon ensimmäiset historian merkinnät löytyvät lähes 500 vuoden takaa, jolloin suomalainen Hans Eriksson omisti tilan. Brinkhallin talo, nykyinen joulurauhan julistuspaikka Turun torin laidalla, kuului myös hänen omistukseensa. Turun tuomiokirkon Johanneksen kuorista löytyy sukuhauta, josta tämä aateloitus suku sai viimeisen arvokkaan lepopaikkansa. Turun saaristossa Kaksikerran saarella sijaitseva kartano tunnetaan parhaiten TV-sarja Hovimäen ja käskyelokuvan kuvauspaikkana. Useat henkilöt ovat todistaneet kartanossa tapahtuneita ja edelleen tapahtuvia paranormaaleja ilmiöitä. Tässä upea oppaamme Outi kertoo oudoista kokemuksista meidän vieraalle ja kokeneille brittikollegoille SIP-ryhmälle. Hän halusi myös tehdä valtavan navetan. Ja hän rakensi tuonne, tuolla on muuri, niin ison navetan, että Borshan sanoi, että rakensit niin ison navetan sitten, että kaikki saaren lehmät mahtuu. Gabriel von Bonsdorfin aikakaudella Brinkhallin kartano nousi uuteen kukoistuksensa ja rakennuksen ulkomuoto on säilynyt lähes ennallaan nykypäivään saakka. Outi kertoo kuullensa parin otteeseen yläkerrasta puheen sorinaa ja pianon soittoa, eikä hän yrityksistään huolimatta ole löytänyt kokemuksilleen mitään järkevää selitystä. Myös muut kartanossa vierailleet ihmiset ovat kokeneet saman. But I had heard here some music and some voices. And I was there in the first room there and my husband was down by the sea. And I was looking dark autumn that is he coming? Is he coming? And I came up to that window next to there. And all the way I heard somebody talking, some music. And it came upstairs. I walked there and I didn't hear it there, but I heard it until that point. And it came like from somehow that way. Kysyttäessä näköhavainnoista, Outi kertoo puutarhassa nähdystä usvamaisesta hahmosta, joka on nähty leijailevan kohti yläkerran lasten huonetta. And it comes closer and it goes upstairs to the corner room. And people had wondered what it was. Onko lattialankkujen alta löytyneellä lapsen luurangolla yhteys tapahtumaan? Outi kierrättää kaikki kartanon rakennukset läpi ja kertoo ihaltavan seikkaperäisesti niihin liittyvää historiaa. That tree is mustaselja. I don't know if you know mustaselja, but that is normally a bush, but these two trees are really trees and they are maybe the one of the biggest in Finland. We just made some choice of the flowers and it is told that mustaselja takes the ghosts away if you didn't know. I don't know how it is done, but it is in the old stories that that will take the coats away. So maybe we don't find any here. Pitää saada poikki. Terve. Tulin käymään mankoon. No moi. Tässä vaiheessa soitimme Kuivaston Mikolle, joka työskenteli useita vuosia kartanossa silloisessa Ylen suurtuotannossa. Keskitalon Marko, terve. Onko nyt hyvä hetki puhua? Hyvä. Olin tuotantojärjestäjänä tässä Hovimäki TV-sarjassa, niin elämän tilanteet johti siihen, että mun piti pitää koiran rakkaan mukana. Mä pistetään niin sinne kartanon yläkertaan meidän kuvauspaikan niin makuuhuoneeseen. Taisi olla ehkä niin, että koira ei ollut edes käynyt sitä ennen siellä yläkerrassa. Joo. Alakerrassa ei käynyt. Ja koira tuli nätisti rinnalla sillä
siihen niin kuin tavoitteeseen, jota pysin käymään nukkumaan. Ja kovitasin, että puhutti hetken aikaa jotain, niin en kiinnittänyt siihen sitten sillä kohtaa enempää huomioon, kunnes huomasin, että koira hyppäsi sänkyyn. Ja sitten mä olisin katsoa, että no mikäs ihan pinkalla, eli tämmöinen puolesta vuotias narkku siihen aikaan, että mikäs sillä on hätä. Ja huomasin, että hän niin kuin tapittaa sinne meidän NS-makuuhuoneeseen, eli naapurihuoneeseen, ja rupeaa hiljaa muriseen ja tuijottaa suoraan sinne pimeäsi haltijakkoon. Ja minä ensin aika rauhallikkaasti kistyn pihalle. Yhtä traditiota lukuun ottamatta olimme valmiita aloittamaan tutkimuksen. Maybe we check this area. Okay. Big enough. Eli meillä on siis ulkomaan vieraita täällä nyt tällä kertaa käymässä sitten jo tuosta Briteistä, ja oli ihan mahtavaa. Now I need to write set. Yeah. Ja ihan mahtavaa päästä vihdoin toimimaan. Okay. Tätä päivää on odotettu. Sitten tässä on meidän Jenna, joka on saanut rahoittua Lontoon ihmeet. Eikö mistä kaikki, josta sieltä Lontoosta päin kuitenkin, niin saanut rahoittua ne tänne. Ja sitten meillä on eka kertaa Mavekin on matkassa ja sillä on, and the date. What is it? 24. Wow. 24. päivä. Heinäkuuta. 2001. Thank you so much. Wow. Nope, that was a no. Thank you. Olisiko sinä 7.14? Thank you. Asensimme 4 valvontakameraa kartanon tiloihin. Ensimmäinen on suunnattu kohti portaikkoa, jossa Greta Rammeri kuoli. Toinen löytyy lastenhuoneesta ja kolmas valkoisesta huoneesta, johon koira oli reagoinut. Neljäs on kavalierisiivessä, jossa käytimme houkuttimia. Homma on alkanut. Rock and roll, let's play. Ensimmäinen istuttupaikkamme tulee olemaan kellari. Tämä on vanhinta osaa kartanosta, sillä Harmaakivilinnan rauniot ovat kavalierisiiven alla. Tunnelma oli käsin kosketeltu. Olimme odottaneet tätä hetkeä jo kuukausia. Oli aika aloittaa kommunikointi henkimaailman kanssa. Olet nähnyt, kun me ollaan täällä kävelty. Me ollaan täällä pyöritty menemään. Meitä ei tarvitse pelätä. Okei. Niin, mä haluaisin sen kuulla, onko täällä joku, joka voisi keskustella meidän kanssa. Me ei ole tultu millään lailla pahalla mielin tänne. Me halutaan keskustella. Ja toivon mukaan sä voisit rohkaista sen verran, että sanoisit oman nimesi. Sano se nimi tuota punaista palloa kohti. Tämä paikka on todella vanha. Sanoko Hans Eriksson sulle mitään? Ja sitten voit myös koputtaa. Koputtaa ihan mitä vain. Me käytetään kohta sen laitteen, joka kuuluu todella iso ääni. Sä voit sekata, että puhua helpommin, että me kuullaan. Jos me kuullaan, että me vastataan sitten. Yleensä saa jotain keskustelua aikaa. No niin! Nyt sulla on ehkä pikkasen helpompi puhua. Toivon mukaan sä puhut meille. Tämä on se laite, joka suhisee. Sen kautta sä pystyt ehkä puhumaan meille paremmin ja helpommin. Sano jonkun nimi meistä. Emma. Emma. Ei ole Emmaa täällä. Okei, mä oon Jupe. Voitko sanoa oman nimen?
Matti. Matti. Tuliko taas Matti? Tuli. Ei voi olla totta. Mä oon Jupe. Voitko sanoa oman nimen? Matti. Jos sä olit Matti. Kiitos, on täällä taas. Jupe. No niin Matti. Jos sä sanot Jupekin perään, niin kiva sun täällä. Tota niin, voitko sä sanoa myös vaikka Marko? Matti. Onko tämä paikka... Täällä on myös kaksi edustajaa Briteistä. Voitko sanoa heidän ryhmän nimeen? Melkein. Hans-Erik on täällä. Hans-Erik on täällä. Voitko sä koskea Malea? Saako Jennaa koskea? Jennaa voi koskea käteen, ei muualle. Tiedätkö mitä tehdään täällä? Onko Svante täällä? Voitko sanoa moi? Täällä on si meidän mukana. Voitko sanoa moi? Voitko sanoa moi? Täällä on si meidän mukana. Voitko sanoa moi? Sano selvemmin moi. Tai hei. Moi. Kuiskas niinku moi. Voitko sanoa hei? Tässä selvästikin naisääni pyrkii hillitsemään miehen halua vastata kysymykseen. Kuuntele tarkkaan. Voitko sanoa hei? Huomaatko sä, että me kuullaan, mitä sä sanot? Huomaatko sä, että me kuullaan, mitä sä sanot? Hyvä. No niin, hei hei. Hei. Istuntomme aikana lastenhuoneen Sanenil oli tallentanut kaksi EVP:tä. Saatteko niistä selvää? Täällä on joku 28-29 lämmin. Siis tää on viimeisiä upeita kesäilmoja, mitä on. Bonsdorf oli intohimoinen kasvi- ja eläintutkija. Toimi houkuttimeksi hyönteiskokoelmia aktiivisuuden kohottamiseksi. Me tuotiin pieni lahja sulle tähän näin. Saatat vielä uudestaan katsella niitä. Se on täällä upea kokoelma. 2-2-4-3. Marko, Jupe, Jenna, Cavalier, Silvi, Bonsdorfs. Kuuletko sä meitä? Ja se kokoelman päällä on täällä harmaa laite. Sitä kun kosket, siirsittyy valo. Mitä me toivottavasti puhuisit meille? Kertoisit oman nimen, tiedät, kun sä oot. Antaisit jollakin lailla ilmi, että sä oot täällä. Reagoiko EMF-mittari Jupen pyyntöön, joka oli? Kokoelman päällä on täällä harmaa laite. Sitä kun kosket, siirsittyy valo. Täällä on vietetty lähes 100 vuotta sitten upeita häitä. Ja myös uudestaan
Onsdorfin sukunimi oli sitten 2009 ja häitä silloin kun vietettiin. Slå hårt mot väggen så vi kan höra dig, så att vi vet att du är här. Ilo, Terry ja Mauri tutkivat samaan aikaan yläkertaa. It's the 24th of July. We are at the undisclosed location in Finland, which is Brink Hall. We're in Western Finland. And I am with the Finnish group Arvedata. Moi. Voitko sanoa oman nimesi? Moi! Voitko sanoa oman nimesi? Se, että meiltä tietää, että sä olis täällä, niin voitko toistaa nyt Jenna? Tai Marko? Marko, sä vieressä. Voitko toistaa uudestaan, Marko? Mitä lähdet, Vili? No. Hyvä, tuu vaan lähemmäs. En ikinä ole tullut. No niin, kerro, kerro omaa nimesi. Kerro omaa nimesi. Onsto. Myös päivällä Jupen asentaessa kameroita EMF-mittari aktivoitui. Valkoinen huone oli ensimmäinen, jossa SIP-ryhmä ja Mauri pitivät istunnon. Do you know why we're here? If you can understand me, can you tell me your name, please? Michael. Michael? Yeah. Did you hear that, right? Yeah. Michael, do you understand English? Yeah. Oh, yeah. If you can understand me, can you tell me your name, please? Michael. Michael, do you understand English? Yeah. Moi. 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 Hyvä, sä hienosti tulit tähän koskettaan. Tuu vaan uudestaan. Eihän sua pelota. Tunnetko sä Outin? Ei, sano perässä Outi. Pekka. Pekka. Tiedätkö sä, mitä näissä laatikoissa on? Viitte, vad som finns i lådorna här. En Jennan kanssa saanut selvää pyynnöistä. Usein vastauksen kuulee paremmin kauempaa. Mikä tuo tuossa? Mikä? Mielenkiintoinen valopallo irtoaa myös minun selästä. This for the sense is that. Apua. Näytä apua. Haluatko sen lähteä pois täällä nyt? Kyllä. Kyllä. Haluatko sen lähteä pois täällä nyt? Can you give us the name of the building? That sounded like Brink Hall. Did you? Yeah, definitely.
Myös Mauri kyseli aktiivisesti ja yhteys tuntui avautuvan. Tässä kooste keskustelusta. Ed Ramberg. Can you hear me? Can you say my friend name? Onko Greta puhumaan? Onko tähän kartanon alueelle murhattu lapsi? Onko täällä joku meidän kanssa? Sano kyllä. Onnistuneen istunnon jälkeen ryhmä siirtyy kohti lastenhuonetta. Niin se on jo näin. Tässä on ollut heksa. Kiitoksia. Palataan tänne uudestaan varmasti. Tuntuu siltä, että täällä joku on, joku halusi kommunikoida. Joten me lopetetaan tähän nyt sitten ja tullaan kohta takaisin. Lastenhuone ei antanut enempää vastauksia. Ryhmä palasi alakertaan ansaitulle tauolle. Kerropas hieman, kuka sinä olet? Mistä sinä tulet? Miksi sinä olet täällä meidän kanssa? No, minä olen Jenna Nikoski. Ja minä tulin tänne sen takia, koska mä halusin ikäänkin poikin tutustua. Ja halusin kokoontua Sivin kanssa muutenkin. Meillä oli tarkoitus tavata. Mahtavaa, että tuli. Excellent. Pienen tauon jälkeen menin Jennan kanssa yläkertaan. Nyt etenimme intuition varassa ja aistitavoilla. Jos mä menen käymään tuolla kellarissa. Terve, terve. Moi! Mä oon Jupe. Mä tulin nyt takaisin, kuten mä lupasin. Tää on te valkoinen huone, vois sanoa näin, että oli niin vaalea sun päivän, että huonekalut valkoista ja kaikki. Jenna, annahan mennä. Sä oot kysellä, sä oot tehdä mitä haluat. Okei, eli onko täällä ketään meidän kanssa? Onko Michael täällä? Voitteko tehdä lattia tämmösen ääneen? Tuolta kuuluu kyllä ääni tuolta. Vähän samantyylinen. Niin, vähän samantyylinen. Voitko tulla tähän huoneeseen ja tehdä sen, miten se on, töminen? Muista tuo kuuluu tuolta ylhää. Pitäisikö me mennä sinne? Seurasimme ääntä ja yritimme kohdentaa sen aiheuttajaa. Onko täällä muita minun lisäksi? On! Kuka? Onko Matti täällä? Sano Matti, jos oot täällä. Tiedättekö, että te ootte kuollut? Te ootte kuollut, tiedätkö sä sen? Voitko tulla tänne pöydän ääreen istumaan meidän kanssa? Innan här som pratar svenska. Onko sä mun lähellä?
Kosketa mun kättä. Mun vasen ihan jääs. Onko täällä joku työntekijöistä vielä paikalla? Tuolla puutarhassa on nähty myös vaalea neito. Kuka se on? Aika jännästi, niin kuin kolme kertaa tuli se tönähys tuolla, kun pyysi. Se on jännä, mä otin tuolla äsken. Niin, eikö se ole tuossa väli tuossa? Mm-hmm. Onko täällä ketään meidän kanssa? No hetkellä. Oliko tämä kiitos siitä, että hilkennyimme kuuntelemaan? Michael, are you here? Onko tämä vaalea neito hukuttautunut järveen? Tai siihen ruutanalaan? Voitko sanoa Brinkhall? Brinkhall. Kiitos. Wow! Brinkhall on mahtava paikka. Tässä oikeasti tässä on jotakin semmoista energiaa, mitä monessakaan paikassa ei oo. Tässä on jotain. Jotain mystistä. Voitko sanoa Brinkhall? Voidaan. Jaakko. Oliko sillä alkoholiongelma tällä rammeella? On. Nyt tärkeä kysymys. Nyt erittäin tärkeä kysymys, joka koskee meitä kaikkia täällä eläviä ihmisiä. Onko meillä ihmisillä henkiopas? Kuka on minun henkioppaani? Minä? Sinä? Kuka sinä oot? Se mua kiinnostaa niin paljon tietää, mitä toisella puolella on. Onko sulla hyvä olla siellä? Onko sulla hyvä olla toisella puolella? Mitä tapahtui lastenhuoneessa? Jenna, oli hyvä kysymys. Mitä tapahtui lastenhuoneessa? Olivatko nämä kuusi peräkkäistä ei-sanaa juuri niitä epätoivoisia sanoja, mitä siellä on joskus huudettu? Mä näytän muutamia kuvia. Jupe kyselee kuvien perusteella entisten asukkaiden nimiä. Apua. Kuka sanoo apua? Kerro nimes. Nimes. Kuka tämä kaunis nainen on? Tämä vastaus oli selkeydeltään A-luokkaa. Nyt mulla on lasten kuvia. Sano selvästi tämä kauniin naisen Bush. Aivan oikein, Bush. Mutta mikä on etunimi? Sano tämän naisen etunimi. Jos sä itse oot täällä, niin sano oma nimesi. Vaihdomme jälleen hieman paikkaa. Minne sitten voi käydä? Mikä mun veljen nimi on? Jupe jatkaa tauotta kyselyä aktiivisuuden kohotessa. Kuka tässä on? En näe. Apua! Wow, se kuuluu selvästi. Kuka sanoo apua? Nyt tuli ihan todella kylmä väre tähän. Haluatko, että mä autan sua? Apua. Mä autan sua. Katsokaa vaan ympärille. Näkyykö jossain valoa? Semmoista aivan erilaista valoa, mitä täältä tulee. Näkyykö? Näkyykö valoa? Kyllä. Lähtekää menemään sitä valoa kohti. Ottakaa toisia kädestä kiinni. Ja lähtekää
kohti valoa, leijumaan sinne päin. Onnistuuko? Näkyykö se valo? Lähtekää kohti sitä valoa. Sanokaa kiitos, jos olette matkalla sinne. Upean, lämpimän, ihanaan valoon. Sanokaa kiitos, jos olette lähdössä pois täältä. Thank you. Kuka tässä kuvassa on? Juuhan, se oli tässä äsken. Kiitos. Se oli Juuhan. Gabriel von Bonsdorf. Hei. Mikä se sairaus oli, joka tappoi sen Gabriel von Bonsdorf? Voitko sanoa? Mikä sairaus sinut tappoi Gabriel von Bonsdorf? Kokoonnuimme kaikki tukikohtaan häkellyttävien istuntojen jälkeen. Päärakennuksen läheisyydessä sijaitsee lampi. Tarinan mukaan sinnekin olisi menetetty ihmishenkiä. Tunnelma lammella oli jollain lailla surullinen. 2236 ja ollaan täällä lammella, jossa sanotaan, että tänne voisi olla joku hukuttautunut. Tämä lampihan oli silloin aikanaan isompi. Silloin kun tämä oli tehty. Ja että tänne joku nainen hukuttautunut jostain syystä. Onko täällä joku, joka voisi puhua meidän kanssa? Täällä on nimi. Vaikea tilanne, että niin semmoisen päätöksen olisi joutunut tekemään. Onko tässä joku hukuttautunut? Onko tässä joku hukuttautunut? Kyllä. Jos tähän on, niin sanoppa nimi. Kuka se on? Kuka sä oot? Asme. Onko tämä lampeen hukuttautuneen tai hukutetun tytön nimi? Tuolta sanotaan, että tuolta talosta olisi löytynyt lastenhuoneesta ihan pienen vauvan luuranko. Surmattiinko se vauva? Kellään ei ole semmoista oikeutta tehdä. Se on varma. Matti. Matti. Kuka tämä Jupea seuraava Matti on? Jenna jäi nyt vaihteeksi yksin lammelle. Jos täällä on joku minun kanssa, niin kuinka monta teitä on? Vai ootko yksin? On. Hyvä. Oletko paljonkin viettänyt aikaa tämän lammen rannalla? Kuka sinä olet? Haluatko kertoa minulle jotain? Yritetäänkö Jennaa houkutella lampeen Jasminin tavoin? Oletko asunut Brinkhallissa? Isä.
Vastasiko tässä joku lapsista isän asuan kartanossa? Tässä kertaus uskomattomista vastauksista. Jenna suoriutui tehtävästään hyvin ja saa erittäin mielenkiintoisia vastauksia. Valvontakamera tallentaa valopallon portaista, jonka alapuolella Greta Ramberg kuoli. Hiukan myöhemmin hyönteinen uskaltautuu myös ulos piilostaan. Tässä on hyvä vertailla niin sanotun orbin ja hyönteisen eroa infrapunakamerassa. Jupe suuntaa kohti vinttiä istuntoa varten ja itse jään portaille. Kellonaika on 03:03. Jupe, kävelet sä ylhäällä? Joo, käveli äsken. Tän on vissiin talon emäntä kuullut tänne portaikkoon joskus, niin ootko sä täällä? Terve, terve. Kiitos, miten menee? Voisitko sä kertoa, missä mä nyt istun? Mä en ole lattialla, vaan mä oon... Mikä? Sanotaan, että tämän laitteen avulla, missä tää meteli kuuluu, niin... Mä pystyisin puhumaan teidän kanssa, tai sun kanssa, kuka täällä onkaan. Voisitko sä sanoa sun nimeen? Mä oon Marko. Moi. Hyvä. Hienoa, nyt sä täällä. Mitä? Laitetaan taaksepäin, satasta. Jos sä kuulet mua, niin voitko sä koputtaa jotain? Nyt. Et? Se tuli selvästi. Jälleen A-luokan vastaus. Kuka tämä Anne on? Voitko sanoa sun nimen? Sanotko sun nimen? Kohta. Okei. Okay. Batteri loppu ihan. Sanellaan, että... Uskotaan, että henki pystyisi käyttämään eri energianlähteitä hyväkseen. Käyttikö se tässä batterini loppuun? Söitkö sä enää batterit tästä mun sanelle? Vaikuttaa myös siltä, että meidän tarkoitusperämme olivat selvät. Joudun vaihtamaan patterit uusiin, vaikka ennen tutkimuksen alkua olin sen jo tehnyt. Yhtäkkinen energian kulutus jäi tällä kertaa epäselväksi. Sä taisit äsken ilmaista mun patterit loppuun. Otis mun taas jatkaa jokkilla. Käykö teille? Onko me täällä yksin? Kaveri. Onko täällä joku muun kanssa? Apua. Se oli selvä. Mä kuulen sua nyt. Kuka sano moi? Kuka sano apua? Kuka sä Matti oot? Oletko sä mun suojusenkeli? Oliko tässä pitkään kaivattu vastaus? Täällä järjestellään häitä. Häitä ja tilaisuuksia. Haittaako se teitä, että täällä järjestetään? Anna,
Adolfina, Pär, Elisabeth, Maria, Johan, Karl, Fredrika. Kenen lapsia nämä on? Teidän. Juupe. Alkaa se olla varmaan aikaa, minun jopa bautti puoli tuntia sitten. Okei, ihan muutama minuutti vielä. Rock and roll. Outi, jota on täällä vielä oppaana, on kertonut kaikkia juttuja, niin sillä on sellainen vahva fiilis koko, että se haluaa mennä tuonne punaiseen mökkiin, niin kuin se sanoo tuolla järven suuntaan rannalle tiedon, niin toiset puolet tästä pihasta. Se ei tiedä, miksi se haluaa mennä sinne. Se on hyvä, että on semmoinen tuntemus. Mennään katsomaan se kohta. Kuka sen on apua? Kuka? Kerro nime. Onko henkimaailmaa olemassa? Tämä kolahdus päätti Jupen istunnon. Syytä äänelle ei löytynyt. Lähdimme Outin kanssa tutkimaan rannan mökin. Mä koen, että se on yksi niistä rakennuksista, joka on säilynyt semmoisena, kun se on rakennettu, niin kaikki olisi voimakkaammin täällä. Joo. Mikä sen tarkoitus oli? Siellä on asunut työntekijä. Työntekijä? Se on useamman perheen asunto. Aivan kuin mökki olisi kutsunut Outia, sillä hän ei ollut vieraillut sillä pitkään aikaan. Samaan aikaan muu ryhmä meni leivintuvalle. Tämä kohde osoittautui kartanon pelottavimmaksi paikaksi. Ready? Shall we try and finish? I try to ask the name. Yeah, that's best. Or there is someone with us. Yeah. Tämän valopallon Mauri tunsi ja Terry näki. Samaan aikaan outo tunnelma valtasi ryhmän. Me kutsutaan tätä järvenrannan punaiseksi huvilaksi tai joo, punaiseksi rakennuksessa. Niin, ollaan täällä järvenrannan punaisessa rakennuksessa. Outi, Jupe ja Marko. Ja me tultiin ihan intuition perusteella, eli oikeastaan Outin intuition perusteella käymään täällä näin. Outilla oli sellaiset vahvat vibat, että täällä voisi olla jotain. Ja Outi on nyt meidän mukana tässä. Se on mikä todella mahtava tilaisuus meille. Put it away. Terry, yeah, put it away. Mauri tunsi jotain hyvin outoa, eikä voinut kovinkaan hyvin. Terry kertoi näkemänsä jotain outoa Maurin ympärillä. Siinä. It's the first bad feeling I've had here, like in the whole area. Just as you were saying about put it away, I didn't feel good. Well, I felt a little bit scared actually. Kiitos, että saatiin tulla tänne ja voitko sä sanoa ihan vain Outi, niin me tiedät, että sä oot täällä. Voitko toistaa Outi? Sanoppa Ramberi. Radion kohina selvästi häiritsi jotakin. Mä aloitin ihan helposti, että sanotaan mun nimen Jupe. Tämän vastauksen kuuli myös Outi. Toivottavasti Outi sai vastauksia kysymyksiin, joita oli tullut mökiltä hakemaan.
Oretti ja Palttiaralla lähdetään Maven kanssa Vintille vielä viimeinen sessio ennen vähän niin kuin purkuhommia ja näin hautausmaalle menoa. Mutta lähdetään katsomaan, mitä Vintti tarjoaa ruotsin kielellä. Mauri ja minä menimme Vintille ja Jupe ja Jenne menivät leivin eli pakaritupaan. Hei. Roska. Meillä on periaatteessa ihan sama, kuka se tällä hetkellä siellä vastaisi. Mutta se, että kerro vähän, että mitä siellä toisella puolella on. Onko siellä hyvä olla? Onko täällä nainen vai mies? Nainen. Jos sä sanot nainen, niin voitko toistaa sen naisen vielä uudestaan? Nainen. Joo. Mutta sano nyt vaikka aluksi Jenna tai Jupe. Jees, eli Maven kanssa Vintillä. Kello alkaa olla 10.4. Yöllä aamu rupeaa nousemaan. Me ollaan pian lähdössä täältä pois. Onko täällä Vintillä joku, ketä haluaisi vielä jutella meidän kanssa? Viskas not for a bort härifrån, så är det någon här uppe i Vintin som vill prata med oss. Täällä joku meidän kanssa. Är det någon som är här med oss? Aikamme alkoi olla lopullaan, joten palasimme tukikohtaan. Oh my god. Leivin tupa osoitti jo toistamiseen oudon energiansa. Me lähdetään pois, jos ei mitään kuulu. Tämä ivallinen nauru lopetti tutkimusyömme kartanossa. Heippa! Kävimme vielä kaksi kerran hautausmaalla, josta löytyy Bonsdorfien sukuhauta sekä Greta ja Georg Ramberin hauta. Mäkin istuin sillä portailla, missä sanotaan, että sinä aulassa sä oot kuollut. Niin sä kuollut. Sanotko vielä hei? Me lähdetään. Unelias Brinkhallin kartano. Sen seinät. Rakennukset ja puutarha hengittävät entistä elämää tietäen salaisuuksia, joihin meillä ei ole lupaa kajota. Kartano on nähnyt historiansa saatossa asukkaittensa menestyksen hetket, heidän surunsa sekä ilonpilkahdukset. Tämä yhteinen tutkimus brittiläisen SIP-ryhmän kanssa antoi meille ymmärrystä ja uskoa siihen, että rajatiedon tutkijat ovat osa maailmanlaajuista yhteisöä hakiessaan vastauksia tuonpuoleisen läsnäolosta. Kiitos kaikille.